Mukavaa tiistai-huomenta tällä kertaa Muuramesta. Ja aamukahvia juodaan ja ollaan noin 3 kilometriä Pole Bicyclesin tehtailta. Ja tämän päivän agenda olisi käydä ajamassa Pole Voimaa, testata vähän, että mikä olisi oikea koko just meikäläisellä. Ja samalla sitten myöskin tutustuu tuohon Laajavuoren bike parkkiin. Polehan olisi siinä ja sit lähdetään testaamaan. Mäen päältä piti löytää joku portti. Mitä on siinä? Päästään itse asiaan. Noniin. Eli Pole Voima ja K3. K3 alla. Ja tuntuu, että onko nyrkkisilmä, en tiedä. Olulla ei oo tarvis kyllä kakkosen lähtee. Mukavan tuntuna. Katsotaan sitten tää on yksi teho alaspäin. EMTB, jaha. Otetaan punkit pois tää puskista. Täytyy sanoa, että se iso joustomatka niin toimii erittäin hyvin tuollaisessa juurakossa. Lasit menee huuruun. Sen verran kosteeta, mutta lähdetään testaa miten tää kiipiää ylös. Tää on aika jyrkkää mäkeä ja lila avustusteho. Eli onko se nyt sit EMTB? Possi on sen verran vieraampi termit hukassa, mutta voima on joka paikassa kehuttu tästä kiipeämisestä, niin ei oo kyllä paskapuhetta. Kevyesti tulee. Noniin. Pikkulenkki tultu ja niin kuin näette, niin miestäkin puuskuttaa vaikka sähköpyörä kyseessä. Ja hän on siinä. Sitten mennään Kuusimetsää ekolla, eli pienin avustus ja tosi luonnollinen on kyllä toi Polin tuntuma ja väittäisin, että aika lähellä tavallaan omaa luomupyörää. Okei, mäet ehkä vähän erilaiset, mutta jos on kaverin mukaan akustisella tai luomupyörä, miksi se nyt sanotaankaan, niin varmaan soveltuu sellaiseen tosi hyvin. Keula on vähän ehkä kova versus perä. Jes, loppupätkä hauskaa. Pistää vähän avustin kovemmalle. Noniin, sit ollaan päästy Poleista hetkeksi eroon ja siirrytään tänne oman fillarin kimppuun ja sitten lähdetään kattoo tonne Laajavuoren meininkeihin pariksi tuntia ennen kotiin lähtöä.
Dropin ajan. Pakko ottaa uudestaan. Täytyy sanoa, että keli on kyllä ollut erittäin hyvä. Katselin, että säätiedotus näytti jopa vesisadetta ja on ollut oikein hyvä. Aurinko paistelee sillä lailla. Kallio. Älyttömän liukas. Laajavuoren Bike Park pikkuhiljaa nähty. Ainakin muutaman radan osalta. Sinistä nelosta ja vitosta ja alfaa omegaa. Nyt mennään vielä. Tonne lähtee enskapätkä, niin katsotaan se vielä. Märkää kiveä. Tosi kiva. Päivä pulkassa ja pari tuntia non-stoppina Laajavuori Bike Park. Oli kivaa, mutta kaikki loppuu aikanaan ja kotiin päin pitää lähteä tästäkin ajelemaan. Niin kuin kuvista näkyy, paketti on saapunut ja nyt ruvetaan purkamaan. Jaha. Siellä on kiekko. Okei, kevyempi eka paketti avattu. Ja sieltä tuli seuraavanlaiset tuotteet, eli kiekot 2 kappaletta. Sitten tuli satulatolppa, dropperi, satula, ketjua, tanko, stemmi ja sitten noin tupet ja pikkusen pinnoja. Olisiko se tuo? Sieltähän se paljastui. Polen voima, sähköpyörä, pitkää joustoa ja CNC-koneistettua runkoa ja lähdetään savailemaan. Aika paljon ohjeita, katsellaan. Hyvät ohjeet meillä on ainakin. Ota valkoinen boksi. Tää varmaan pitää myöskin ehkä avata. Hyvin suojattu. Sieltä löytyy avaimet. Joo, manuaali. Kioksin 300 ja lippuulappua. Logosuojat. Spacereitä. Ohjelaakerin laatikkoja. Kioksia, kaiken näköistä piuhaa ja välinettä. No niin, sit on valkoinen boksi on poistettu, mennään eteenpäin kohta 2. Ups, siihen.
No, ja niin kuin nähdään, niin siellä on suojateipit kiinni, se on suojattu. Ja siinä näkyy sitten koneistuksen jälkeen. Tää! Taas paketti auki. No ei sit pala hermo tohon monitoimin työkaluun hapsi käyttämään. Kunnon apua. Lähtiin vähän polttelemaan jarruja tänne nyt polesta tonne Vielakan bike parkkiin ja täällä uutuuden karheet jarrut, niin on kiva vähän poltella niistä pitävämmät, että ne on uutuuttaa pikkusen ehkä luikkaat oli, mutta muutaman laskun jälkeen rupesi aika kivasti tarraamaan. Tulee kyllä tosi pehmeästi dropit ja ne hypyt mitä tossa nyt uskaltaa itse mennä ja varsinkin niinku permien käännökset, että se kääntyy niinku tosi sukkelaa verrattuna spektraaliin. Spektraaliin saat niinku painaa sinne mutkaan, mutta täältä jotenkin joutuu jo vähän niinku jarruttelemaan, että se kääntyy tosi hyvin. Et niinku jopa niinku yllätys, että on pikkusen siinä on tietysti niinku totuttelemista, että se on aika erilainen. Aika kivalta tuntuu ajaa. Ja niin kuin näkyy, niin näillä säädöillä mitä on nyt laitettu, niin aika kivasti on käyttänyt koko matkaa, että pikkusen siellä on vielä samaten takaiskari, niin aika mukavasti. Pientä hienosäätöä tietysti vielä, että karkeasti säädät kohdallaan, mutta ainakin tuntuu ihan hyvältä. Tietty kun se on siihen tarkoitukseen tehty, niin silloin se pitääkin toimia. Nyt jatketaan. Ja hei, jos sulla on polevoima, niin heitä kommenttia, mitä oot tykännyt pyörästä. Tai jos haluat tietää jotain tästä mun fillarista, niin heitä rohkeasti kommenttia. Nähdään.